Nokia River Golf Tampereen kupeessa on Pirkanmaan vilkkain golfkeskus. Pelikierroksia kertyy kaudessa yli 60 000 ja syksyllä vauhti kiihtyy. Silloin Riverissä on 2 täysimittaista 18 reiän kenttää. Meillä on tosi monenlaisia pelaajia, monen tasoisia ja monesta ikäryhmästä ja tosi erilaisia pelaajia. Et se on oikeastaan aika päivän suolakin, että pääsee olemaan niin monenlaisten ihmisten kanssa tekemisissä. Sinä kävi niin, että melkein saatiin hollari nauhalle. No melkein. Ei, on aika tavallista. Aika kiva lyönti. Kiitos. Ei tässä vahinko sattuu. Ja kehtaako sanoa näin julkisesti, mutta reilusti yli 100 tulee kierrettyä. Mikäs täällä? Opettajan kesälomat. Tää on parasta hommaa, mitä voi tehdä kesällä. Olen opettanut tää paikka mun pelaaja. Täällä on lepposa henkilökunta ja tää on vähän kuin kotona oltais. Luonto. Täällä on todella hienot ympäristömaisemat ja kenttä on aina loistavassa kunnossa meillä Riveri. Kyllähän ne pojat tulee joskus 6 aikaa. Tämmöinen Matti Myöhänen, joka tulee 8:30 maissa, niin pojat on painanut jo pari tuntia vähintäänkin hommaa. Riveri tunnetaan myös aktiivisista kilpapelaajistaan ja laadukkaasta juniorityöstään, ammattilaisista ja amatööreistä. Yksi kevään voittajista kansainvälisillä kentillä on Sami Välimäki. Sveitsin kauden avaus, se Tikino Championships. Siellä oli Sveitsin näitä parhaimpia amatöörejä. Kyllä oli kovatasoinen kilpailu. Hieno paikka. Ja sitten sattui peli kulkee oikein mahtavasti. Että siihen pari ekaa rundia 10 alle ja viimeinen oli sitten 2 yli, niin se oli 8 alle lopputulokseen. Sieltä sitten tuli voitto kotiin. Oikein hieno. Tule tutustumaan ja kokeilemaan. Tiedot alkavista kursseista löytyvät nettisivuilta nrg.fi.